Tämä on suora lisäuutislähetys Helsingin keskustasta. Ympärillä tapahtuu jotain aivan uskomatonta. Joka puolella on massoittain lapsia. Me halutaan karavaanin pizzoja! Jaa, pizza! Joo. Reporterimme Tuija, mitä siellä on meneillään? Täällä rintaohjelma ja joka miehen lista. Jo 3 vuoden ajan ykkösenä ja taas ykkösenä. Pizza Caravan! Mitäs vittua? Samaan aikaan Karavaanin Pizza Kebab ravintolassa. Sä et siikailla mun ravintolassa! Fine. I'll make the coffee. Satana suomalainen hullu! Yusuf! No mitä? Me vittu! Myöhemmin samana iltana. Yusuf! Vittu nää pizzat on myöhässä! Ala laputta vittu huorää! Musta tulee joskus aito karvanaamari. Yusuf, tää on sun eka kuljetus. Muista aina kotikuljetuksen sääntö. Asiakas on aina suomalainen. Eli kirsikka, perunä, musi, tomaatti, homma, perve, mozzarella, kiisseleitä. Hyvä talo. Vitu homo!